Tervetuloa taas tänne Asetin videoiden pariin. Tänään me katsotaan semmoista mielenkiintoista asiaa kuin luonnollisen kielen kyselyt Power BI:ssä. Tekoälybuumi on aiheuttanut sen, että loppukäyttäjät haluavat itse kysyä kysymyksiä luonnollisen kielen avulla tästä tietomallistansa. Katsotaan, miten Power BI:ssä tämä tapahtuu. Meillä on tässä Microsoftin luoma Contoso Sales tietomalli, missä kentät on yhdistetty toisiinsa relaatioilla. Ja erilaisia tauluja meillä täällä on tuotteista, alikategorioista, myynnistä, kaupoista. Näin. Mitään muuta me ei tarvita paitsi tämmöinen mittari, koska me ollaan nyt tuotosta kiinnostuneita, niin mä oon tehnyt tänne tämmöisen profit-mittarin, eli siinä lasketaan tämä myyntisumma miinus toteutuneet kulut sitten tälle kaupalle. Ja nyt meidän ei tarvitse mitään muuta kuin valita täältä visualisointi, ja tämähän tunnistaa meidän tietomallista niiden kenttien nimet, että vaikka ne olisi suomeksi, niin se kyllä löytää ne. Mutta sitten tähän kysymyksiin täytyy osata kirjoittaa englanniksi nämä artikkelit. Ja me voidaan lähteä katsoa tästä nyt vaikka esimerkiksi se ehdottaa, että mitkä on huippubrändit tämän tuotto-odotuksen mukaan. Ja täältä me nähdään, että Fabricam esimerkiksi ja Contoso Adventure Works on kaikista tuottajia brändejä. No, ehkä me halutaan tietää, että entäs tuotteet? Otetaan product category sieltä. Ja täällä me nähdään sitten nämä brändin nimet tuotteita. Mutta me halutaankin tämä muuttaa piirakka kuvioksi, niin se onnistuu näin yksinkertaisesti. Tässä me nyt nähdään, että tässä sinisellä on kaikki tietokoneita, tummemman sinisellä on kameroita, sitten on TVtä ja videoa ja kännyköitä tuolla punaisella. Ja sitten me nähdään nämä brändit tässä. Me halutaan vielä tietää, että missä maanosissa nyt eniten. Ja tällä me saadaan paljon tietoa hyvin lyhyessä ajassa käyttämällä GUA-visualisointia Power BI:ssä luonnollisella kielellä. Tämä mahdollistaa myös loppukäyttäjälle, että hän voi kysyä itse haluamansa asioita suoraan sieltä tietomallista, kun se on valmis. Mutta jotta saadaan se tietomalli, niin tätä täytyy eka tuoda Power BI:hin ja rakennella se tietomalli. Mä voin auttaa siinä, kun otatte vain yhteyttä, niin saadaan teillekin tämmöinen tehokas työkalu sen oman datan tutkimiseen luonnollisen kielen kyselyiden avulla. Kiitoksia hei, kun katselitte tätä videoa ja palataan ensi kerralla asiaan. Kiitos, moi.